ilmeisesti vielä uimataidoton ja nyt me seistään sunkaan täällä kyypissä, että mitä ihmettä tässä oikein tapahtuu? Mä hyppään sen takia, kun sä lupasit hyppää mun kanssa. Koska mä oon näin ollut? Silloin täällä harjoitetaan. Näin se taas käy. No mut sulla on hyvä fiilis ja varmaan olla. Mulla on hyvä fiilis ja Sirja on hyvät viimeiset ohjeet. Huikea lätsä. Hyvät naiset herrat, tsemppiä, Teuvo.